Paitsi sua vastaan. Sä lähet, ei pysty kehittämään myöhemmin. Niin, mutta se pitäisi kehittää tähän noin jotain kohtaa. Niin kuin tuolla se on vaan, ei se tee niin kohtaa oikein paljon. Se nyt tökin. Tää otetaan tästä pois. Tää voi olla tänne muualle, mutta ei tuohon virallisesti päätä. Oletteko te menossa tänne?